Pam, pam, pam. Teska Grad meni läpi. Ja ei oo AVP 2 vielä. Ja näin mä ajattelin pelata tämmösen Tender Loving Care, joka on FMV-peli, koska tää on vissiin vähän niinku tai leffaa kattois, mutta tämä, no niin, no nyt se näkyy siellä Game Autodetektinä. Ei siinä mienettänyt mitään muuta kuin ton pelin tekijät siinä alussa. Laitetaan vähän ääntä itselle ainakin täältä. Ehkä voidaan laittaa tosta vähän. Kaiuttimmekin. Katsotaan, onko se sitten hyvällä tasolla. Nobody's buying. Not after what happened here. It's troubling because no one really knows just what did happen. I should know. Oh, I'm Dr. Turner, by the way. I'm a psychiatrist. I was close to all the players in this event. But it's as much a mystery to me as it is to anyone else. Perhaps you can help. A fresh eye and an uncluttered view. And maybe together we can reassemble the happenings and get a better understanding of what took place. We can only hope. Niin siinä ei menettänyt mitään siinä alussa muuta kuin valmistaja, se oli Trilobite Games. Ja onks ne nyt tehnyt sen 7th Guestin ja 13th Hourin ainakin? Trilobite on tehnyt paljon näitä FMV-pelejä aikoinaan. Niillä on yllättävän hyviäkin semmosia. Mä kyllä tykkään FMV-peleistä, mutta tää on käsittääkseni... Mä en ikinä pelannut tätä Tender Loving Care, mutta tää on käsittääkseni semmonen FMV, että tää on vähän niinku... kattois elokuvaa. Tai tässä on muutama semmonen... kliksuttelukohtaus tavallaan, mutta... enimmäkseen katsellaan vaan videoita. Tietysti noi musiikit ei ole kovin, tai peliäänet kovin kovalla suhteessa microphone. Mun kursori näkyy tässä. Editor Maria Wallington. Music John Welsman. Bibimbap bap bibimbap. Based on the novel by Andrew Niederman. Tutkitaan vähän. Jännitys, kauhukirjallisuus, thrilleri. Haetaan talteen. 3.31/5 on good reads. Did you get Jody's breakfast? Oatmeal and raisins like always. She loves her oatmeal. Yeah, she certainly does. You see, you're starting a new project. What's it gonna be this time? It's a sweater for Jody. Thought so. It's her favorite color.
Yes, it is. Allison, do you remember the nurse we discussed? The nurse for Jody? Yeah. Michael, I told you I can take care of Jody myself. I know, but Dr. Turner thinks it would be best if we just... Michael, please. He thinks it would be best for Jody. And that's what we both want, isn't it? What's best for Jody? Allison? Isn't it? Yes. Good. The nurse is coming today. Today? Yes, her name is Mrs. Randolph. Mrs. Randall kuulostaa jotenkin semmoiselta, että se on aina Is she kaikki. gonna live here with us? Toi sukunimi. For a while, till things get a little better. Jody's not gonna like her. I think she'll be very helpful. And then maybe I can get back to work. And leave us here alone with her? Let's just give it a chance, okay? Let's see what happens. Okay. Allison? Okay? Okay. Good. Äijä lähti heti dataa. This man says it's a $50 fare from the airport. Lady, it's 25 miles. $2 a mile. Mrs. Randolph? Yes. Am I being overcharged? I'll take care of it. She's some piece of work. I wouldn't tip him. He doesn't deserve it. Thanks for your trouble. Thanks, man. Good luck. Michael Overton. Toi on aivan Something varmasti wrong, Mr. Overton? ollut You're not quite what I expected. jossain What did you muunkin expect? You're very young. Trilobytein Qualified for the job, Dr. Turner said your qualifications were... pelissä but you näyttelijänä. Koitin olla Just puhumatta expected päälle. someone with more experience. I've been a psychiatric nurse for 6 years, and I'm a licensed psychotherapist. I'm sorry. You just don't look like a Mrs. Randolph to me. I was expecting an older person, maybe a semi-retired widow or something. If in your opinion I'm unsuitable, then I'll leave. No, I don't. On the other hand, if I don't fit your image of a Mrs. Randolph, then why don't you just call me Catherine and let's get on with it? Okay, Catherine. Let me show you your room. No, ihan savettiin näytellä semmoisikin Trilobytein pelissä. Tai ainakin jossain muussa FMV:ssä. It's up the stairs. Kai noin nyt kiertää ympyrää tällä pelifirmalla. Ne B-luokan näyttelijät. Onkohan olemassa mitään FMVtä, missä on ihan top tier? No X-Filesista on tehty FMV, siinä on totta kai Scully ja Mulder. Pitäis muuten pelata se. Joskus taas läpi. Hope you like it. It'll do. We had the entire house remodeled last year. It's my parents' place. I inherited it after my father died When was that? a couple years ago. I see.
looking forward to meeting your wife. She thinks you're here to take care of our daughter. Jody. Yes. Jody. You know the situation? Of course. I'd like to change first. Do you wear a nurse's uniform or something? No, but I brought one. In this case, it's appropriate. Now, if you'll excuse me, I'd like to get started. We'll be downstairs in the living room if you need us. Jaha, viipyileviä katseita, vähän hekumallisia äänenpainoja ja... Interesting. I wonder why Michael was so taken aback with Catherine's appearance. He said she wasn't what he expected, but he seemed to be saying that if a woman has a Mrs. in front of her name, she should be older. Now, what does that say about Michael? Or does it say anything? Now, there are some other points that I'm not clear about, and I could use some help. I'd appreciate it if you take the time to express your opinion about some of the things we've just seen. Katsotaas. A few simple questions. Kyllä minä mielipiteitä voin antaa. I am generally a good person. Kuka? Minä itse vai toi? Which of the following terms best describes Which of the following Catherine? terms best describes Catherine? No onhan se hyvän näköinen. Ei se kyllä hostile. Älykäs. Niinku piffiäs. No en sano tähän. Sympathetic. Mysterious. Se oli vähän semmoinen... Mä laitan mysterious. How did you feel when Catherine began undressing in front of Michael? Titillated. Varmaan vähän amused, että mitäs helvettiä. I don't keep a diary because I'm afraid somebody might read it and find out what kind of person I am. No siis I don't keep a diary true, mutta en mä kyllä tuommoista syystä sitä ole pitämättä. Ihan vaan sen takia, että siitä ei tule yhtään mitään, kun mä kirjoitan 3 sivua, ja sitten mä unohdan se. What emotion do you feel most strongly toward Sitä Michael? paitsi eikö päiväkirjan idea, että sinne kirjoitetaan kaikkea, ja sä voit reflektoida omia juttuja. What emotion do you feel most strongly toward Michael? Like a compassion. I like to watch people doing intimate things. I disagree. I may do something slightly dangerous if I'm in the mood. False. Was it inappropriate for Michael to question Catherine's qualifications? Yes. Okei, sitä aletaan tutkia. Ai tästä näkyy mitä voi klikkaa jo. Luojan kiitos. Aina peleissä. Vittu mikä kartta. Ei, mä halunnut mennä pois. Oliko se tää, mistä me tultiin? Mikä vitu spiraali? When you've concluded this test, you will return to the story. No. Mikä toi perhonen? Okei. Mitäs tästä helvetin resume? Ja sit kartta. Missä mä olin just? Master bed en. Olinko? Joo, toi on Catherine's room. Joo. Niin tästä näkee mitä pitää klikata, koska joissain peleissä ei näe ja se on välillä vähän inhottavaa. Okay. I don't want that woman here. What does Michael think he's doing? Never listens to me. Never listens to me. That woman isn't going to touch her because we don't need any help. Hate nurses, they always stick that needle in so hard, so fast. This won't hurt a bit, Lars. Hey, liars. This won't hurt a bit, Lars. Liars. After the accident, when I went into the intensive care unit where they were keeping Jody, and the nurse was there wiping the blood off Jody's face, she wasn't cleaning her gently, she was rubbing hard with an awful hospital face cloth, all rough and starched as if Jody couldn't feel it, and I screamed at that nurse.
I said that rubbing so hard would hurt Jodie's skin, and the nurse, she just looked at me with this stupid expression like I was crazy or something, and I pushed her out of the way. Jodie is scared at night because she is having nightmares like me, and in her nightmares mommy and daddy were killed and she is all alone. So I sit on her bed and hold her hand and I tell her that everything is alright, but I can't help feeling this horrible feeling, this terrible feeling that something isn't right, that something is lurking outside like a prowler, that scary feeling you get when you think that something is under the bed or in the closet, something bad is going to happen. Semmonen päiväkirjamerkintä sieltä. Kuumottelee vissiin. Voidaanko me soittaa johonkin? Näin mä automaattisesti. Hi, I'm Randy Vixen. Welcome to 1-900 Hot Licks. Get ready for the call of your life. You have chosen fantasy number 17, Naughty Nurse Nellie. Hello there. I'm the night nurse. My name is Nurse Nellie. Mitä toi puhuu? You can just call me Nellie. Tosi kiihottavaa. When I'm not working at the hospital, I'm an erotic dancer. I have legs like a Barbie doll. Eikö se pitänyt olla kuin nurse eikä erotic dancer? Siis sillä niinku esittää hoitsua. I have sensuous lips that long to be kissed, and my full breasts are just aching to get out of this oh so tight uniform. Do you like what you see? Good. I thought you would. Now, it's time for your sponge bath. Why don't you sit up? Oh, that's good. Now I'm going to have to take off your gown. There we go. Oh, look at those shoulders. You must work out. And oh, that's some scar. I like a man with scars. Now, just lie there and relax. Niin sitä toi fantasiapiiri, että ei kovin monta arpea. On muuta siellä EU:ssa ainakin. Mutta ei se paidan alla. I'm washing your chest. I'm washing your chest. Erotic. What have we here? It's a penis. More and more to clean every minute. Does that feel good? Oh yes. Oh yeah, se kasvaa. Kyllä, yeah. Good. Oh. It feels so good. Oh my. Sä tulit jo ihanaa. There we go. Oh, it's so slippery and warm. You're going to be the cleanest patient in the entire wing. You're so hot. I think you've got a little fever. I can feel the heat coming right off your body. Oops. Mikä vittu toi ääni? Dropped the sponge. I guess I'll just have to use my hand. Hold on while I put on sieneä, kun se kunkkas sitä. glove. Do you like that? Of course you do. Oh, relax. Oh, there you go. Almost done. Oh, yes. Yes. Oh. Clean as a whistle. You're my most favorite patient. I'll see you tomorrow night. Siis, saaks mä nyt kysyä, että jos se oli niinku Naughty Nurse, se fantasia, mikä valittiin tohon, niin miksi se esitteli itteensä alussa I'm an erotic dancer? Sitten jossain vähän sanoo, että wait till I get out of this uniform. Että jos on niinku Naughty Nurse ja tulee hoivaan sua, niin sillä I'm an erotic dancer. Sitten, no, you're not, you're naughty nurse. Ja sit toi sponge bath kohtaus, silleen niinku kuulostaa enemmän jotain vanhainkotimenota. Siis kyllähän nyt toista kumppania voi pestä, en mä sitä sano, mutta jos joku nurse tulee mun huoneeseen, time for your sponge bath, niin tulee mieleen joku geriatria-yksikkö. Ja sit silleen niinku kun sä sanot, kuuluu se hieno ääni, kun se tippui se sieni siltä. Ja sit se sanoi, oh no, I guess I have to use my hands. Niin sillä sienellä, sillä pesusienellä, kun se runkkas siinä eka.
Miksi se käyttää niitä käsiä heti alusta lähtien? En mä tiedä, tuntuuko... No en ole, kyllä täytyy myöntää, että en ole pesusientä kokeillut. Onko se nyt oikeasti niinku hyvä idea vetää se siihen ympäri tai runkata siihen? En tiedä. Tää peli herättää ajatuksia. Onko tämä pelin tarkoitus niinku herättää itsessä ajatuksia ja pohtia asioita ja omaa seksuaalisuutta? En tiedä, mutta se oli kyllä vähän hämmentävä kokemus. No eiköhän sitä nyt analysoitu tarpeeksi, mennään eteenpäin. Have you caught the Dr. Betty show yet? She's smart, wise, witty, tough, and fun. She may even be just a little bit psychic. She's a wife and a mother with a PhD degree in family matters and human relationship analysis. Dr. Betty will challenge, confront, delight, and even frighten you. She's the mother you always wanted, the sister you missed out on, and the wife you can't have. For clear, pointed, and useful answers to your problems, tune into KPRB every day at noon. Dr. Betty's the prescription your regular doctor forgot to give you. Joku paikallinen Fraser tai Dr. Phil. Selvä. Ja täällä ei olekaan mitään muuta. Miksi näistä ovista ei pääse niinku itsessään muka pois? Et pitää mennä niinku hallway. Mennään bath. No mennään tohon hallwayhin, eikö? Tänhän voi varmaan skipata. Joo. Mitäs tossa? When you've concluded this test, you will return to the story. Hei, mikä ton maalauksen nimi Do you on? wish to Tosi hieno. proceed? Maalaus. Mä tykkään tosta maalauksesta ihan sikana. Aina tykännyt. Onko se nimi Nighthawks? Onko se nimi Night? Mä en muista ikinä sitä tekijää. Mä oon katsonut sen 1000 kertaa. Mun mielestä se nimi on Nighthawks. Pitäis tälleen amatööritaiteen ystävänä kyllä tietää aina. No, se on hieno taulu. Siinä on hyvä tunnelma. Tässä ei ole 2 tämmöstä. The first TAT will be given in the upstairs hall. Look for the Edward Hopper painting, Nighthawks. No, siinähän se sanoi se. Edward Hopper. Nighthawks. Tiesin ennen kuin se sanoi se. Mä ylpeä itsestäni. Mites tää bathrooms? Siis onks nää joku erotic art vessassa? Taitaa Michael käydä vähän wänkkäilemässä. It is not sex. Despite what your eyes think they see, this book is not about sex or sexuality, sex organs or... Mutta tää on just tää... Kun mä olin kirjastossa töissä joskus aikoina, niin siellä kävi yksi tyyppi. No se luki kyllä Kamasutraa, mutta silti Kamasutra, sekin on se diipimpi puoli. Tai ainakin niin väitetään. Niin se luki siellä sitä. Ja oikeastaan muitakin seksologia-osaston kirjoja. Salin perällä nojatuolissa. Että vaikka tää onkin taidetta, kun tuossa on toi fallos piirretty, niin kyllä siellä joku vänkkää. Vaikka ei kirja oiskaan niin sanotusti seksuaaliseen käyttöön tarkoitettu, vaan kuvataan vaan seksuaalisuutta taiteessa. Mutta kun siellä ne tissit on, niin kyllä se jotain kiihottaa. Meneeköhän joku jossain taidemuseossa silleen katso, että oi jumalauta, alastomia patsoja. Oi jumalauta, tissit taululla. Joku setämies saattaa mennä. Tiedä häntä. No, mutta mitäs tässä nyt lukee? Oispa taidemuseoissa semmosia niinku live-feedejä, mihin voi kirjoittaa puhelimella, niin sit siellä näkyisi semmosia setämieskommentteja, piste, siihen, että oi itse, ihana räystäs persä tuossa taulussa. Ja muita tämmösiä. Toi räystäs persä on suoraan siis Marika Fingerusin Instagramista. Siellä on ihan vastenmielistä kommenttia. Siellä foorumilla on semmonen topikki, mihin näitä kerätään. En tiedä, onko sekin niinku mielenterveydellisesti hyvä projekti, mutta kuitenkin. No, mut edelleen eteenpäin. Despite what the images may stir somewhere deep within you, despite whatever images may come to your mind as you flip through these pages, that's not what this book is about. No, siinähän se sanottiin. It explores a place within us all where sensual impulses simmer unseen, a space within our hearts and minds where we collect visions and sounds and textures in threads and weave them together
to create something beautiful, or monstrous, or wondrous, and horrifying. It is a place vähän freudilaista kaamaa, tai en mä tiedä. Tai vähän semmos niinku... It has been said that all art is erotic. Täytyy myöntää, että jos tarkoittaa kuvataidetta, voi olla ehkä symbolisia viittauksia, mutta jos tarkoittaa ihan kaikkea taidetta, myös musiikillisesti ja muuten, niin Sami Hedbergin jutuissa ei ole mitään erottista. Arttu Viskarilla on sentään kahvimaito, mutta Sami Hedbergillä ei ole mitään. Lääkkeitä. Allisonin lääkkeitä kaikki totta kai, koska nainenhan se on aina sekaisin. No, niin ei voinut tehdä mitään. No mihin me sitten mennään? Voidaanko mennä Catherinein huoneeseen? Uijuma. Meneekö se sinne? Meneekö oikeesti? Meni. After a brief informal meeting, Michael appears as described. Mä haluan tommosen labraan, tommosen kasettinauhurin, mihin mä voin puhua kaikki jutut. Scheduled interview with Allison will take place next. Who are you? And what are you doing in my room? Ihan vittu hyvä kysymys. Oh, wait a minute, I see. You're the, viewer, right? I didn't realize you could just sneak up on me like that. I'll have to be more careful. Never know what I might be doing. Well, I have to meet my patient now. You're probably gonna snoop around my room, aren't you? Guess there's nothing I can do about it. Oh well. You probably won't find anything too incriminating. I hope. Siis noi tietää, että täällä on joku viewer. Ja sitten on sieltä, no vittu, menet vaikka tietokoneen ja katselet kaikki läpi. Niin mitä? What? Mikä tää konsepti on? Tosi hämmentävä. Torment. Nyt on vähän pikseli myös sellainen tekstirunos. Sun, you weep each evening until your eyes turn red. Then, drowning in the sea, you are taken to an early death. Okei, mä äksä lausu tätä. Ai, okei, sen saat zoomattua tälle. Okei, cool. No, mä luin sen tommosena mössönä. If only death gives birth to life, if only torment brings serenity, then how grateful am I that nature has brought such torment. Sitä tuskaa, sydämen tuskaa, riipivää elämisen tuskaa. Ja tää on joku witchcraft-kirja. Chapter 4. Bride Day, the weekend path for the apprentice witch. Yes. I work naked during the festival of new beginnings and rebirth. Bride Day of Imbolc, as it is called. Clothes impede my freedom. This is my most fertile time. It is the time of inspiration, poetry, romance, ecstasy, and sexual union. If I am not partnered or committed to a relationship, my sexual energy and imagery become driven. While my sexual energy and imagery become driven. Mä luin se. While sexuality is sacred to the witch, sexual pleasure is the true divine celebration of life, birth. Blah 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 blah. Bride Day peaks during the spring equinox when the young god, the horned one, breaks the chains of winter. The devil, like the witch's goddess, is filled with the sacred life force with desire. He becomes passionate, pure earthiness as beast of part man. Pan the goat man. His sexual
Sexuality is transcendent part of the dance of life. The witch as goddess and the horned god are together untamed, fierce, free. Nothing can stop them during Imbolc when desire breaks free after being dormant through the winter. Light your candles to cast a spell of love, romance and sexual desire in others. Tässä on tosi paljon jonkinlaista seksuaalista turhautumista havaittavissa. Täällä ei kai ole tällä hetkellä muuta kuin sit toi tietokone. Oliko toi Witchcraft-kirja ton Catherine vai onko se jäänyt tänne omistavalta luokalta? Fast playback. No pitäisikö meidän kuunnella sen muistiinpanoa? Hi. I miss you. And I'm sorry it's taken me so long to get in touch. You wanted me to tell you what I'm doing with my life, but you know what a crummy letter writer I am, mä tän kynää löysin käteen, niin kun mä oon etsinyt tästä tietokonepöydältä kynää pitkään. Mä oon kattonut, että tässä ei enää ole tätä kynää, mutta nyt mä pyörittelen tätä kädessä. Ja tässä se on. Kissa on ehkä tehnyt joku taikatempu. Remember? Oh, it's okay, Tigger. Tigger! Everything is okay. Mä kutsuu lastaan Tiggeriksi. I'm taking Tigger to the kennel. He's not a happy cat. Ei se. Ai se oli kissa. Mä oon se oli lapsi. Kuulostaa joku lapselta. Remember when we came back from No Hawaii? siitä se Tigger makes sense. Pathetic and depressed he looked. And that was after only a week. Shh. Don't worry. There'll be lots of other kitties to play with. And I brought you your special food and mousy toy. I'm driving to the airport. I'm feeling kind of sad. I guess I'm experiencing postpartum depression. If I get this worked up over leaving my cat, I can't imagine what it'll be like when I have kids and have to send them off to summer camp. I've been thinking about that a lot recently. Having something happen to your child would be horrible. The most horrible thing in the world. I've arrived at the Overtons. It's on a farm in the middle of nowhere. And I just realized I forgot my organic shampoo. Oho. Aikansa edellä. The room is okay. Luomushamppoota. The bed leaves something to be desired. It's as hard as a hospital mattress. Is this boring you? I'll bet you want to hear something more professional and nurse-like. I'll give it a try. Notes for Allison's official case study in medical documentation. After a brief informal meeting, Michael appears as described in diary. Scheduled interview with Allison will take place next. Okei, selvä. Mites tietokone? Okei. Tää tekee tietokone päiväkirja. Edistynyt. Aika munapää taksikuski siinä ollut. Jaha, tääkin tunsi vähän Michaelia kohtaan asioita. Okei. Mites study? Katsotaan jännittävä Merkurius tietomaailman liikkuminen kohti stadia. Tähän voisi ihan hyvin katsoa sen tunnusmusiikin.
Nyt pitäis papukaija vaan lentää tosta ohi ja se olisi siinä. Onks tää Michaelin tietokone nyt sitten? Vitsi mä kaipaan noita näppiksi. Siis saahan tommosia värisiä näppäimiä nykyäänkin, mutta vaan noissa näppiksi on aina noin enterit ja shiftit tommosia harmaita. Ne on hienoja. Catherine L. Randolph. Onks tää sen CV? Meridian Shiatsu Bodywork and Massage Institute Alternative Therapies for PTSD. Canadian Ortho Psychiatric Foundation, certified in Canada and USA. Psychopharmacology in mental health nursing. Certification, State of Oregon. Training at Oregon Physiatric Professional Center School of Nursing. Licensed as an adult psychiatric outpatient rehabilitation specialist by the National Psychiatric Nursing Center, Washington, D.C. Master of Nursing. Bachelor of Science Nursing. Professional memberships and affiliations. Sigma Theta Tau Psi Chapter. Oregon Alliance for Outpatient. Ihan vakuuttavanoinen CV. Ei ole väärennetty. Mitä helvettiä? Tämähän saatanasti tekstiä. Mun CV:ssä ainakaan näin paljon tekstiä. Nyt on työkokemus. Treatment Center for Sex Therapy. No niinpä tietysti. Curriculum vitae. Prescriptive sex therapies for couples who lack sexual desire. Okay. Self-mutilation and early childhood trauma. Patient suicide and assault. Impact on family survivors and psychotherapists. Department. Okay. Massage, acupressure and naturopathy as treatment alternatives in adult depression. Aika vakuuttava CV. Ei voi muut sanoa. Sitten se oli siinä. Mites Kitchen? Missä Allison on? Allison Hell. Onko se Annihilatori aina hyvä biisi? Täällä alkoi joku musiikki soimaan. Rogue Valley. Discover the jotain. Okei. Okay. Oregon ja California raja siinä. Iggy Azalea kaupunki tuo. Mitäs muuta täällä? Shady Cove. Buttefall. Butt Falls. Grants Pass. Antaa kulkuluva. When you've concluded... No. Mites tää? Keittiötaso meille kertoo. Siinä on lehti. Shrink in the clink. Cops claim duck used couch for more than counseling. Oho. Se on tapahtunut syntiä. Victims okei, no jos ne jotain uhreja, sitten ei saa heittää läppä. The betrayal, the violation, the heartache. Liar, lock him up and throw away the key. The couch. On muuten hirveän näköinen mummokuosi tossa. Warning to the walking wounded. This duck wants to bandage your soul. Pitääks tää lukea kaikki? Tässä on ihan saatanasti tekstiä, sit katsotaan tää leffalla. No, semmonen tää. Former beauty pageant runner-up and mother of two. Sting operation undercover policewoman.
Deborah Zimmerman, an attractive young detective. Yo dudes, pistetään sinne attractive young detective. Mikähän kategoriaa ne on sen tehnyt? Okei, aikamoinen sick doctor, koska he discovered startling and horrifying truth. Every one of Dr. Luther's female patients had been fondled. Ei hyvä, ei hyvä. Ai tossahan se olisikin lukenut varmaan. Vai onko? Ei se hypnotisoi ne ja sitten pakottaa ne tekee jotain asioita. Vähän vastenmielistä. Ai tää luettiin sikä, mä luin sitä vähän väärässä järjestyksessä. Mut siis, no joo okei, en mä mene tähän sen syömään, että tää on vähän vastenmielinen keissi. Middle-aged housewife who asked not to be named said. No ihan oikeeta, laittavat sen vankilaan. Pientä hyväksikäyttöä. Eikä niin pientäkään. Okei. Okay. The first TH. On nyt hiljaa, kun mulla on living room vielä käymättä läpi. Mutta onko tämä tämmöinen, että sä vaan tutkit asioita, että sä tarvitset tehdä mitään pussilla ja sitten välillä vastata johonkin psykologisiin kysymyksiä, tehdään jotain kuvaa melkein musta ja sitten tutkitaan ja sitten mennään eteenpäin elokuvissa. Ehkä Modern Psychology. The Virtual Tat. Hei, tossa on toi jätkä. Cecil Turner. Katsotaan. Cecil Turner is head of the Chrysalis Institute, a psychiatric treatment center in the Rogue Valley of Southern Oregon. Herman Hesse inspiroinut meneen Intiaan ja opiskelee jooga-teacherin kanssa. Your peers must have thought you were a little crazy. Let's just say they made a lot of curry jokes. And now you're into the internet. Yes, I've always been interested in computers. Nerdy. Always knew they would have a huge impact on our world society. You got a great webpage for your institute. Miksi tossa on toi Nighthawks? Voi, ei Cecil Turner tiennyt, it's a fantastic forum, the web, a great way to get to share one's ideas. Niin kuin, Cecil, ootko Twitterissä ollut ikinä? Sen pitäisi olla et cetera ad nauseum. Kirjoitusvirhe. Ja niin kuin se olisi jotain helvetin väliä, että tämmöistä pelissä tulee kirjoitusvirheitä automaattisesti, kun kirjatkin on täynnä kirjoitusvirheitä.
Tää on oikeasti ihan mielenkiintoista tää teksti välillä tässä, vaikka tää onkin vähän semmoista ja tämmöistä välillä, mutta siis on vähän mielenkiintoista ja sitten, mutta niinku, no, tää on tämmönen elokuvamainen peli. Ei ihan visual novel, mutta kuitenkin. Tää nyt ei ollenkaan visual novel, mutta niinku tämmönen kuitenkin samantyylinen. Että luetaan vaan ja kriksutella eikä tavallaan pelata ollenkaan. Mutta jotenkin joskus tämmöisissä peleissä noi tekstit ja kaikki muuta semmoista, niitä ei vaan vitsit kiinnosta lukea yhtään, on niin kuivaista, niin saakelista. Se on jotenkin sopivassa suhteessa tekstiä, se on sopivassa suhteessa mielenkiintoista. Plus tässä on hyvä niinku, tahatonta huumoria jo ollut niinku sen seksipuhelun muodossa ja muutenkin. You're familiar with Edward Hopper's splendidly moody painting Nighthawks. On ihan totta, että maalauksia ja kaikkiin muihin on vähän niin kuin kirjoihin hauska mielessä kehittää tarinoita niille hahmoille. Nämä nuoret on vähän tekstin tiellä. Ei nyt sillä ihan niin kuin niitä ei pystyisi lukemaan, mutta kuitenkin vähän hämmentävää suunnittelua. How about a video game where you get to act out your most secret fantasies? We're working on it. Vähän ehkä. No. Sitä pelistä ei tule hyvää kamaa ulos sitten, että se on ihan selvä juttu. Koska jos sinne Antti Kurhisen seksinukkebordelliin mentiin silleen, että niinku pari viikon päästä ne nuket oli hakattu ihan pilalle, niin ihmisillä on vähän kaikenlaisia juttuja mielen päällä. Ei olisi kovin kaunista katsottavaa varmaan muiden Darkest Secretsit pelimuodossa. Olisiko se siinä sitten? What do you think the painter was feeling when he created this picture? Jaa, no vitu hyvä kysymys. Art Institute of Chicago. Vaikka voyeuristic. If you were an animal living in the woods across the road, which of these creatures would you most like to be? Deer. Do you like to look in people's windows at night? Yes. Yes, I like. I enjoy tempestuous relationships. False. At least once in my life, I have felt as if I was living in an alternate reality. Niinku hetkellisesti vai semmoisessa niinku pitemmässä aikavälissä? No nyt hetkellisesti on tuntunut vähän siitä kaikenlaiselta tässä elämässä. No laitetaan sitten true. The
In the funnel is... No, nyt on hyvä kysymys, miten me tulkitaan tätä. Onko tässä jotain Salvador Dalia vai mitä tää on? Ja sitten miten toi toimii toi kuva? Aina toi eka, se on hauska. I have fantasized about having sex with a statue or a person in a painting. Täytyy myöntää, että en oo kyllä ikinä. The woman is thinking... Kaikenlaista on fantasioitu, mutta ei kyllä tommosta. The woman is thinking, I am fetching. He looks handsome tonight. I forgot to wind the clock. I hope he doesn't get drunk tonight. Jaa, mitähän se olisi? When I stare at clouds, I try to see... No, en mä yritä katsoa mitään tiettyä, mä yritän vaan katsoa kaikkea, että mitä sieltä tulee. Näitä oikeasti toi. Allison. Allie, the nurse is here. Did you say something, Michael? I said the nurse is here. Oh, She's very good. is she? She has excellent qualifications. Jody's not gonna like her. She's gonna be afraid of her, and she's not gonna like her. Hello, Allison. Allison, this is the nurse. I'm Catherine. Hi. I'm here to help you. I know what you've been through. Please, have a seat. You have a beautiful house. It was my family's farmhouse, but we don't do any farming anymore. So, have you spent much time in the country before? No, not really. Well, you're in for quite an experience. And at first you're going to miss all the noise and the hubbub, but... It's a lovely place, but I'm not here for a vacation, Mr. Overton. I understand that. This is the first time we've had a stranger come live with us. I know exactly how you feel. When I was a little girl, we had to have a nurse live in our house to take care of my mother who'd suffered a stroke. How horrible. Yes, but out of bad things, good things can come. That's what made me decide to become a nurse. I saw the tremendous good you can do for other people if they'll let you. We will. Won't we, Michael? Well, yes. Yes, of course we will. I'm glad to hear that. I'd like to talk to you about Jody and what happened. Perhaps you could excuse us for a few minutes, Mr. Overton? Sure. If that's okay with you, honey. Of course. It's all right, Michael. I'm going to bed now. You and Catherine finish your talk? She was tired. She had a long day. So where is she now? I don't know. In a room, I suppose. She didn't want to speak to me first? No. So how was it? How was what? Your talk with Catherine. Oh, very nice. Very nice. So does that mean that you're happy that she's here? Of course I'm happy, Michael. Why wouldn't I be happy to have professional help for Jody? But I thought... I mean, it's very good, honey.
It's the right attitude. You know, if this works out, I may be able to go back to work sooner than I thought. That'd be fine. I thought you had a problem with me leaving you. I think it would be good for you to go back to work. Don't forget to say goodnight to Jody. I won't. Hyvä farkkupersi. Okei, niin ysärit setit tässä, että mä tykkään tästä. Ysäri estetiikka on vielä ok. Sitten kun mennään Millenniumilla, ei jumalauta. Näkyykö tissit? Tissit näkyy. And there they are, the tits. Tää on vähän niinku Kummeli Storiessa, sanotaan jokaisessa suomalaisessa elokuvassa näkyy jossain vaiheessa tissit. Mikä jätkä niinku sillä... Ja niin kuin jos nähnyt tissejä aikaisemmin elämässä. Niin kuin ystäväni sanoi, eiköhän niitä tissejä ole tässä elämässä nähty jo ihan tarpeeksi. Ja sit tää ei oo mitenkään, niin tää jätkä kauheen lihaksikas Adonis näyttää tissit, niin se on vaan sillä... Ja sit kun se nainen näyttää tissit, niin miksi tässä ei tule semmoista joku kattoisi? Mä voin olla se. On meidän ihan hyvän näköinen keho. Se on kun laittaa tommosen ysäritukan. Semmosen ihan perus miellyttävä, itseään miellyttävä yhdistelmä. Niin kyllähän tässä alkaa kuule. Varsinkin näiden kysymysten ja seksipuheluiden ansiosta itselläkin kohta pöpöttää. Pöpöttää on muuten ihan kauhea sana, että jos niinku ootte parisuhteessa siellä kameran toisella puolella ja haluatte olla romanttisia, niin älkää sanoko, että minulla pöpöttää. Tappaa muuten kaiken romantiikan talosta ja myös puutarhasta. Se on semmoinen niinku parisuhdemaailman ride. The way Catherine immediately seemed to penetrate Allison's shell and make contact. I have to admit that she gained more of Allison's confidence in a few minutes than I did in 6 months. Wonder what I was doing wrong. Maybe it's because she's a woman, though I prefer not to think in those terms. But God, she did look like an angel of mercy when she appeared in that white uniform, didn't she? But what about that performance at the window? It almost seemed as if she knew that Michael was out there. What do you think? Had Michael fantasized about Catherine before she appeared undressed in front of her window? Had Michael fantasized about Catherine before she appeared undressed? No todellakin. I would trust the mental health of myself or a loved one to a psychiatrist. No, siis todellakin. Sitä varten ne psykiatrit on. Is masturbation better than sex with another person? No, varmaan riippuu tosiaan siitä, kenenkaan on. Is Catherine trustworthy? I don't know. Vaikka jees, perusluottamusihmisiä. My drives might be put in the following order. Strongest first. Missä on sleeping eka? Okei, mä oon tosi huono nukkuu. Mä oon ihan helvetin huono nukkuu. Miksi tässä saa itse rakentaa? Tässä ei ole kaikkia vaihtoehtoja. Tässä on enemmän kuin 4. Mä oon tosi hyvä syömään. Mulla on nälkä usein. Ja nyt välillä panettaakin. Nukuttaa ihan sikana, mutta mä en osaa nukkua. Ehkä johtuu siitä, että mä nukuttaa. Jos mä saisin valita, niin mä en kyllä nukkuisi ikinä.
menee kauheasti aikaa, tai ei nyt aikaa hukkanut. Nukkuminen on kyllä ihan kivaa. Päikkäreiden ottaminen on kivaa, mutta itse yöllä nukkuminen on kivaa, koska yöllinen kaupunki on kiva, kun se on erilainen kuin yöllinen maailma ylipäätään on erilainen kuin päivämaailma. Sitä on kiva tutkia. Mutta sitten jos tuntuu siltä, että väsyttää, niin ihana semmonen raukea tila päikkäreillä. Joten tavallaan nukkuminen on jees ja tavallaan ei. Näihin pitäisi vastata siihen spontaanisti nopeasti, kun on jotain psykologisia kysymyksiä, eikä pohtia näitä ja laskea jotain helti yhtälöitä, että miten elämä etenee jossain Excel-taulukossa. Mutta mä sanoisin, että ei nämä järjestykset ole ihan perseestä. Jos feeding ja sleeping vaihtaisi tossa paikkaan, niin mä voisin ottaa vaikka ton. No oikeastaan mä haluaisin self-preservation ehkä, feeding, sex ja sleeping. Mutta se on ihan mahdottomuus. Onko seksi missään kolmantena? Ei. No mä laitan feeding, sleeping. No ei vittu, ei sekään toi. Ihan sama, mä laitan sen silti. Which of the following terms best describes the way voi ottaa pelin tosissaan. Niinku FMV 90-luvulta. Which of the following terms best describes the way Catherine appeared in her uniform? Angelic seductor. Professional, totta kai. God has an influence on my life. Not at all. Ja sit mennään taas. Mitäs päiväkirjaan on ilmestynyt? Remind me never again to jump to conclusions about a person, because from the first instant I met Mrs. Randolph. Mä luulen, että se on Randall eikä Randolph. Anteeksi. En pärjäisi amerikkalaisissa tavauskisoissa. I mean, I liked her because she has very kind eyes, nice hands, and she's dedicated to her job, which I know that she wants Jodie to get better, not because Jodie's her patient, but because Catherine cares about life, because she's a true caregiver. But I kind of get the feeling that Michael grates on Catherine's nerves. He's fighting Jodie, and he's fighting her, and it's hurting her feelings, so I have a feeling to say goodnight to her. Well, maybe he's afraid I mean something bad. Maybe he feels so cute about the accident. Okei. Mitä on tuolla? Hi, I'm Dr. Betty Sharpstone. If you can't quite get your act together, if your issue is poor self-image and depression combined with a mix of self-pity, you need to read my new book, I Can't Stand Myself, 10 Ways Women Can Get a Life. I was a single mother. I worked my way through college. I even managed to get a black belt in Taekwondo. So don't try to tell me that you can't do it. Quit whining and get on track. A trip to your bookstore and a mere $24.95 could change your life. If I could personally come to your house to kick your butt, I would, but I can't. So I wrote a butt kicker of a book. Buy it today and listen to my daily radio show on KPRB. Now go out and get a life. Go out and get a life on helvetin hyvä slogan, ihan sama mille tuotteelle. Siihen kun on in your face.
Oliko se vika? Oli. Baathissa on toi symboli. Mennään sinne vikana sit vaikka. Ei kai se Catherine ole kylvyssä. Siis luetaanko tässä joka päivä vaan näiden molempien päiväkirjat, sit jotain randomia kuunnella radioa ja sitten varmaan luetaan sen CV aina uudestaan. Niin kuunnella nauhuri totta kai, koska miksipä ei kuunneltaisi nauhuria. Se pitää painaa päälle. I just met with Allison. It was very disconcerting. She reminds me so much of Colette. Pariston. Patterin pois päältä aamulla. Se oli niin saatana kuuma. Nyt se on ihan kylmä. Tää ei vetää heti. Damaged goods. The diamond covered with mud. All that. Mutta ei se haittaa, mä olin viileässä ennen kuin vaatteet päällä, kun oltiin kuumassa. I felt my neck and chest become flushed. It's not just her appearance that's similar to Colette's. It's that look in her eyes. It's hard to describe it. At first they seem dull and lifeless, like the eyes of a corpse, but then just for an instant you see a glimmer of life. You see her former personality. It's just the way she was before the accident. It's just fighting to get out. I can see that Allison's true self is warm and vibrant and sensual. And I'm gonna help her get it back. Oh, I know. You're muttering, here we go again with the Mother Teresa complex. Well, sometimes I wonder if I did become a nurse simply because I'm drawn to wounded people. But I know that I am good at what I do. No, not good. I'm excellent. And I really believe that we're here on this earth for a reason. My purpose in life is to help people get well. Michael and I had an immediate connection, the wrong kind of connection. I'll just have to be careful with him. And myself too. Okay. I'm shaking. Allison looks shockingly like Colette. I even thought for an instant that she was Colette. That old dizzying burn. Vähän rusautetaan lapaluita. Alone in the dark, watching. Michael vaikuttaa vähän creepy tyypiltä. Onko joku uusi runo? No. Vähän kiinnostaa, minkälainen se kirja on. Kuinka uskollisesti tää noudattaa sitä. Ai nyt tänne on tullut Tantra. Sacred Techniques of Tantra. Vikkahommista Tantraa. Wand of Light. Siis voiko nyt iskeä jonkun naisen yökerros sille, että saanko laittaa ringamini Jooniisi? Ei kuulosta kovin hyvältä. Jooni Ringan massage. Toi on kyllä ihan totta. Ei kannata metsästää orgasmia väkisi. Antaa tulla, jos on tullakseen.
Yleensä mitä rennompi on, sitä paremmin se onnistuu muutenkin. Kun sitä alkaa väkisin hinkuttaa ja yrittää, niin harvemmin siitä tulee lasta ja paskaa. Tai tulee, mutta se ei ole välttämättä niin hyvä ja tyydyttävä. Study. Ei kävellä täältä asti sinne, kiitos. Tarkoin skippaaminen. Lupaa hyvää. Oi tuo jotain kirjoja, mitä mä en viimeksi kattonut. Hugging the Shame Boy. Eikö Arthur Merlin ole se satana keskiaikainen taikoja vai mikä se oli? Goofy Sufi. Children's spiritual primer. He raises vicunus in Marin County with his wife and their 15 adopted children. Joku wannabe-lesta. Siis mitä? John walked up to the table and sat down with a big sigh. His expression had the shocked, dazed, blank, numb look I had seen on the faces of victims after a terrorist bombing. Susan is leaving me. No, joo. Siis onhan se paha paikka, siis kyllä kokemuksessa tiedät, että se sattuu, mutta nyt välttämättä vertaisi jonkin terroristipommituksen uhrin katseeseen. Tämähän on niin jotain suomalaisen miehen sielunmaisemaa lukis. Tää ainakin itse on saanut kuulla, että joku nössö kun itkee. How to turn the shame boy into the lover boy. Lover boy kuulostaa vähän sairaalta. I am a good boy. I am a happy boy. I am a lover boy. Mitä vittu? Siis ei mitään niinku poisuhteita vastaan, mutta onkohan tässä tarkoitusperät vähän väärät nyt Johnilla. Kun toi sanoo, I visited all of my old girlfriends and ex-wives. I've started warm, caring, beautiful relationships with all of them again. Kuulostaa hyvältä, että on ystävä vaikka tai näin. I asked him if these were sexual relationships. Well, at first they were just platonic, said John.
But after a while they started begging me for it. Eli siitä on nyt tullut joku oman elämänsä Gene Simmons, joku seksijumala. Ja nyt se on ihan nautinnossa siitä. I'm actually having 7 simultaneous relationships. Yeah, banging boys. Niin onkohan toi nyt vähän väärä lähtökohta tohon niinku itsensä etappiin rakastaa itteensä ja ole niinku emotionaalisempia niinku. Muuten ihan silleen varmaan fine, mutta niinku vähän toi tommonen hehkutus, että nyt mulla on 7 samanaikaista suhdetta silleen, mikä on siis ihan fine edelleen, ei siinä mitään, mutta toi vaikuttaa siltä, että se nyt on vaan silleen, että se on päässyt todennäköisesti paneen 7 samaan aikaan, se on siellä ihan kiikseissä siitä. Tietääkö se vaimo sitä? Että onko ne sopinut yhteiset pelisäännöt, että näin tehdään? En tiedä. I hope that Allison never stumbles across this. Sitä, että tajuaa, että toi pitää Randolphia seksikkäänä ja vähän niinku on kiinnostunut siitä vai sitä, että se ei löytä tätä päiväkirjaa, koska jos se pelkää sitä, että se löytää tän, niin no ei muuta kuin delete vaan. He will be given in the bathroom. Joo, no, mutta me ei mennä bathroomiin. Kyllä mä nyt sen näen, kun se on se ihme Vertigo-logo. Aha. I couldn't sleep. I thought it'd be weird having someone new in the house, but well, this is more than I bargained for. A lot more. I'm thinking about replacing her, but no, Allison shocked me with her response to Catherine. I mean, she was totally against the idea, and now she's acting like I don't know. God, I wish I could stop thinking about her. I need to get to bed. Warm milk. It's supposed to help you sleep. Siitä tulee vaan kusihätä, jos sä juot sen yöllä.
Olisin ottanut Arttu Viskarin tyyliin kahvimaitoa, sehän on kans lämmintä. No mitäs tää taas lukee? Eikö tää on tää saakutin esite? Mua ei nyt kyllä kiinnosta tää kartta, sitten he voi helvettiä. No niin. Täällä ei sit oo muuta. Okei. Okay. Living room. Mitäs olohuoneessa tapahtuu? Näkyykö täysi kuu? No ei tapahdu yhtään mitään. Selvä. Kaikki on vähän niinku tutkittu. Mennään bath. Sitä ei ole vielä tutkittu. Ja siellä on se tätti. TAT. No varmaan ne lääkkeet. Oho, nytkö niitä pystyy lukemaan? No ei voi. Se on toi laatikko, mikä ilmestyy siihen. Mites täällä nyt, onko sama kirja, luetaanko uusi kappale siitä Erotic Artista vai luetaanko sama alkupuhe? When you've concluded this test, okay. if this woman showed up at my house, I would... Straight up bang her. No, ei vaan. Ask her where she got the 4-foot long penis. Täytyy myöntää, että saat tosin kysyä, että mistä toi peenori on. Varmaan taisi siellä joku takia viilti nimenomaan. Sometimes I dream about death and sex. Toi on muuten klassinen maalaus. Eikö toi ole ihan sama maalaus, mikä on Daisy-levyn kannessa myös. Mut siis klassinen maalaus, en muista tekijää kyllä nyt kuollakseni. Ja siis varmasti monessa muussakin levyn kannessa. Sometimes I dream about death and sex. Niinku samaan aikaan, simultaneously vai erikseen. Mä nyt välillä haaveilen seksistä ja kuolemastakin. Samaan aikaan. Kuolen kesken seksiin vai harrastan seksiä kuoleman hetkellä jonkun toisen kanssa. No sovitaan, että erikseen, true. The following caption best describes this painting. My nipples are exploding with delight. Olisi paras mun mielestä. The Duchess has put on an erotic show for the king. The ladies become very bored during the second act of the play. Chloe and Cecilia practice their nipple tweaking. The fruit is ripe when firm. No, bored vai? I often fantasize about being dominated. No switchinä molempiin suuntiin, niin joo, true vaikka. Sex is for procreation. Tää on nyt oikein kunnon tämmönen päivä, tai siis tämmönen niinku... Avaudutaan nyt kaikessa tässä. No, false, ehdottomasti. I would like to see her thrust the knife into her body. No en kyllä välttämättä haluaisi nähdä. What does nest of spicery mean to you? A box of potpourri. A woman's boudoir. Vagina. Nest of spicery. Kuulostaa vähän ikävältä termiltä vaginaa. A scented pillow. A spice rack. Tekis mieli vastata a spice rack. Vaikka woman's boudoir. There is so much nudity in art because... Artists love the challenge of painting the human body. No varmaan osittain totta. People are dirty. The naked body is beautiful. When a man is with a woman, most of the time he is thinking about having sex. No false, toi mä ainakaan ajattelen aina. Is this art or pornography? No vittu art, mitä Most helvettiä. people equate sex with death. False? Lesbian relationships are...
No ihan niinku kaikki ihmissuhteet oli ystävyyttä ja rakkautta tai pitää sen kaunista totta kai. Typerä kysymys. I thought you were still sleeping. Ihanat nappikuulokkeet. I've been going over your wife's medication. And I think that using Valium as a depressant and Seconal as a sleeping pill is overkill. Ideally, we should wean her off of all medication. It's more like a doctor's decision, don't you think? I will consult with Dr. Turner on this, of course. Is she awake? No. She sleeps late most mornings. By the time I bring her breakfast up, she's usually awake. That's a mistake. What is? You're keeping her too comfortable and secure in her condition. We need to bring her out to a more active and self-rewarding existence. I take it you didn't always make breakfast. There's a number of things I do now that I didn't do before. Allison hasn't cooked or baked a thing since since the accident. Your wife is desperately holding on to the past. But by you doing things that you never did before, you're helping her to create an unreal world. A world of illusion, where she doesn't do the things she did before and is actually losing her grip on the past. Makes sense. Wonder why Dr. Turner never put it that way. Just trust me, please. I have a lot of experience with people in her state of mind. We need to change things, starting now. You're not intending to do anything shocking, are you? No. Just go upstairs and tell her it's time we all had breakfast. It might be too abrupt. It's not too abrupt. She'll understand that you have a stranger in the house and you want to make a good impression. The mornings are always the worst. The depression, it's overbearing. Do you want me to do it? No. I'll do it. Good. Tell her that I'd like to discuss Jody's breakfast. Allison. Allison. The nurse is down in the kitchen and she wants breakfast. She wants to discuss Jody's breakfast with you. Jody's breakfast? I think you better handle this. Yes. Well, Catherine's certainly doing her job, isn't she? She seems to be having the right effect on Allison, but I'm not sure about the way she's affecting Michael. What about that bit of business under the table? Do you think she did that on purpose? Michael appears to be a little confused. I must admit, so am I. Ihania, kun toi kävelee Prescription drugs are always good as long as they're prescribed by a doctor. No, yleensä ne on ihan asiaa ja esim. Joku masennuslääkekin, jos siinä on terapiayhteys, niin tukee toisiaan. Laitetaan I agree. I have bowel problems. No, ei oo paska juoksee aivan täydellisesti. Sometimes I wish I could control another person with the power of my mind. En halua kuulostaa ihan sairaalta. Which of the following terms best describes Allison? Charming, depressed, vulnerable,
Varmaan vähän heikossa kunnossa. Sex with more than one person is... I don't know, pleasant, natural. Is it ever appropriate for a nurse to question a doctor's authority? Yes. Ai me aloitetaan Catherinein huoneesta. Minkälainen runo täällä on tarjolla? The Paradox. Hauskoja runoja. Ja tantrasta luetaan. Minkälainen pätkä? Onko Play Soft Music Michael Boltoni? Siinä kuulokkeet on hyvät, ei paina yhtään päässään. Tosi hyvä äänenlaatu. Suosittelen. Nää on, voin tästä tarkistaa nyt sitten vihdoinkin Sony WH-XP910N. Ainakin Elisa-kaupassa maksaa 199 € noin about. Okei. Sitten tietokoneelle kuunnellaan toi nauhuri. I love to watch Allison knit. She sits so still like a statue, but her hands are moving incredibly fast. It's like she's in a trance, like she's possessed by the ghost of the State Fair knitting champion. I'm walking out in the garden and the wisteria's blooming and the air smells of honey. Whoa! Hello? Did I break this thing? A big fat bumblebee just flew into my head and I dropped the recorder. Well, I'm okay now. The recorder appears to still be working. I'm standing by an old barn watching some little birds build a nest. They're so busy. Can you hear them chirping? One of them has some golden stuff in his beak that he's weaving into the nest. It looks like hair. Titties. Now he's flying up to the house. He's going to the window of my bedroom. Oh my gosh! He's taking the hair out of my brush that I left on the windowsill. Oh, how neat. They're using my hair to help build their home. Söpö. Linnut tekee lintujuttuja. Hei, onks mä ikinä kattonut mitä tuolla on? En varmaan oo, kun toi menee tosta alanuolista suoraan pois koko tietokoneella. Jumalauta. Condoms.
obsessed with collecting used condoms. No siinä on kyllä keräilykohde kohdilla. Strangers' condoms in cigar boxes that had belonged to her grandfather. For several years she had been gathering the spent prophylactics from areas of prostitution. En välttämättä niitä kondomeja keräisi itse, mutta toisaalta eihän se tietysti sitten voi mitään, jos tulee kondomeja keräiltyä noin niinku harrastusmielessä. Ai täällä oli... Oh, hi. Allison. Catherine told me about you, and I was a little scared at first. I thought I'd be afraid when we first met, but she assured me that it'd be okay. And you know what? She was right. You know, I thought I'd hate having her here, and now for the first time in months, I feel hopeful. I can't believe it. Michael tries hard, he really does, but he doesn't understand. I mean, he's Jody's father, and he's a very good father, but it's different being a mother. I think only a woman could really understand. Even Dr. Turner doesn't get it, but Catherine does. She really does. Okei. Tuolla on kova luotto Catherineen. Mitäs sun lääkkeet? Voiko niitä tehdä vielä mitään? Ei. Mites toi? No, erottista taidettakin on olemassa. PAT will be given in the master bedroom. Kyllä, kyllä. Onko täälläkin jotain fileseja tässä tietokoneella sitten? Onko tämä nyt aina toi sama CV? Näyttää vähän siltä, että on. Ei täällä ole vaan tää. Oh. Leuat jumissa, pitää vähän venytellä. Women just don't understand how doing something like that can drive a man crazy. Sillä voi kyllä itse tehdä sille asialle jotain. Ihan vaan niinku hankkimalla jotain itsekuria. Vähän hämmentäviä juttuja.
Tää on aina tää sama Shame Boy tarina. Okei. Ei. Kitchen. Täällä on aina yksi huone, missä on joku niinku kohtaaminen. Ja sitten on aika lailla nämä samat setit aina, mitä voi kliksutella. Tää on nyt tää sama. Miksi tätä ei eilen voinut lukea, mutta tänään voi taas lukea. No toi on toi helvetin kartta, ei mit sitä aleta kattella. Okei. Aika varmaan pelintekijöitä loppuu ideat, kun koko ajan vähenee mitä voi katsoa. No mennään sitten maasta bedroomiin. Vähän luuppaa aina, vaikka then I looked at myself in the mirror like I haven't seen myself really seen myself since the accident and was shocked at how old and Jody said I look just the same. Tää voisi käyttää pilkkuja ja pisteitä ja jotain välimerkkejä. Mä käsitin, että se Michael on halunnut ton nursen tonne, eikä toi. Taas kun se on tähänkin seksilinjalle. Onks toi niinku redial? Michael soittelee seksilinjalle. Hello, this is Dr. Turner. You Okei, have tää ei oo reached the Chrysalis seksilinja. Institute. If you would like to make an appointment, please call back during business hours, Monday through Thursday, 10 a.m. to 5 p.m. Thank you for your call, and remember, to become a butterfly, one must first be nurtured in a protective cocoon. Goodbye. Vitu hyvä tommonen vastaaja slogan. Mäkin haluan vastaajan itselleni takaisin elämään ja laitan sinne jonkun tommosen kryptisen aforismin tai jonkun tommosen tsemppauslauseen. When you've concluded this Okei, toi oli toi. Hi, Dr. Betty. I love your show. It's changing my life. Thanks, Sally. How can I help? Well, I've got a little problem. That's why people call in. Can you turn your radio off? We're getting feedback. Sorry. That's Mä oon muuten better. joskus soittanut radioon tolleen, että mulla on käsketty, tai siis mulle on soitettu radiosta ja mulla on käsketty laittaa feedback pois. Voitin Kotkan meripäiville liput. Voin kertoa, että olisi kannattanut pitää feedback päällä ja jättää palkinto saamatta. Have you been to any kind of therapy for couples? Yes, we went for 6 months. Nothing worked. So your husband knows what you want. Flashcoressa on 7 mainos. Precisely. He thinks I'm too Tuossa alalaidassa Google-appissa. He has a problem Jos on with your 7 bedroom logo fantasies. toisessa reunassa. Yeah, Ja sit he's keskellä offered to do lukee everything joulu. but that one Piste. thing, and it's driving me crazy. And the No, one mitä thing helvettiä? is? Joulu. I can't mention it on the air. Oh, Vähän come ankea on, mainosteksti. Sally. It's the 90s. That's what I tell Matt all Kyllä, the joulu. time. Let me take a wild Kenelle tulee guess. joulusta meidän Does your seiskalehti? husband have a problem with oral sex? Pelkästään joulu. Not at all. So what's the problem, Sally? He won't wear the rubber Nixon mask. I'm sorry, Sally. What did you say? He won't wear the Richard Milhouse Nixon mask. He thinks it's weird. You want him to wear a Nixon mask when you make love. Yeah. And he thinks you're weird. Yeah. Isn't that silly? Sally, Yes. you need help. Mä en kuunnellut tätä kovin paljon, kun mä ajattelin sitä läpyää, mutta siinä oli joku fetissikeskustelu ja kysyttiin, sen mä ainakin pongasin, että oraaliseksi on hyvää suhteessa, mutta pettymys on nyt se, että se ei käytä Nixon-maskia. Täytyy kyllä myöntää, että jos joku sanoisi mulle, että voitko laittaa tämän Richard Nixon-maskin päähän, niin mä olisin ehkä silleen, että en tiedä. Kai mä sanoisin oikeasti, että let's give it a try. Where is this couple now?
In heaven, they're still in the house, they're ghosts, they're in the ground. And old folks, mä oon sanonut, että ne on haamuja. Around her neck she is wearing a... Tää on hauska peli. Tää on tämmönen pseudopsykologinen adventure. She's wearing a key, magic amulet, phallic symbol. Voisi olla phallic symbol. Laitetaan phallic symbol. Toiko näyttää jotain lapselta? Se näyttää vähän phallic symbolilta. Mä laitan key. Should children be allowed to bang on drums? Vittu todellakin. Yes. You can tell by the expression on this little girl's face that she is... mentally ill. The cat is thinking... Let me go. When I die, ihan tällä kissan omistajana voin sanoa todennäköisesti sitä se ajattelee. When I die, I want my body to be put in a cryogenic tank. Ei kyllä mua riitä ihan krematointi. Men who wear robes are... These people are... Se oli muuten robes eikä skirts, mutta mennään nyt silti. These people are ugly. Plain, quaint, spiritual. Spiritual. Toi ei välttämättä spiritual, toi ehkä on. Tai sit se on semmonen tapauskovainen. Laitetaan silti. My idea of heaven is... Just like this bit. Vittu mitä ilmeitä. Tää on jossain semmoista käppälastenkirjasta. Tavallaan hieno. Tykkään kyllä. Tuolla on hyvä tommonen mystinen ilme. Onko toi susi? Nothingness, a beautiful palace. Augusta National Golf Course. My idea of heaven is... No. Nothingness. Ei kai tää bugannut. Okei. Okay. Se vaan meni tolle. Good morning. Sorry I slept so late. Yes, well, we have to get on a schedule, so it's best we start right away. Okay. You can go upstairs and get dressed, Mr. Overton. We'll call you when we're ready. Voisin pelata tämän päivän vielä ja sitten lopettaa. Well, go on, Michael. Pelaan tässä samalla muutaman nettiarvo. All right. Ai että päältä ajettava ruohonleikkuri ja kaikki. Kova. What's up? Allison wants you to do that later. Why? I'm almost finished and it's supposed to rain. It would be really helpful to me if you could do it later. What possible difference could it make? Jody's trying to take a nap and you're keeping her awake. Ja tuolla katsoa Michaelia leikkaan kohta ihan täysin. Sitten tulee Amerikan psyko. What are you doing? Shh, lower your voice. I told Allison that I'd give Jody a sponge bath. In the beginning, it's going to be very important for me and for you to follow through and do the things we say we're going to do. I have to win her complete confidence. You understand that? No, of course. After you shower and change, I have a list of groceries I want you to get. We don't need anything. I went shopping yesterday.
Mrs. Greenstreet. I know I don't have an appointment, but I really need to speak with Dr. Turner for just a minute. He's with a patient. Well, can I wait? He's got a very tight schedule. I'll just be a few minutes. He's due at the state hospital immediately after this appointment, and he's running late. It's important that I see him very briefly. Is this an emergency? Is your wife with you? No, I just came from... Then perhaps I can schedule an appointment for you. No, look, it is an emergency. I really need to talk to him. Please have a seat, and when he's through with his session, I'll ask when he can see you. Thank you. Thank you. Vähän äkäinen alkaa olemaan tää päähahmo. Ja nytkö se tulee taas joku, jota katsoo. Hei, miten tuolla on ihan erilainen kaavuspaita tuolla? What are you looking at? Oikein, kattokaa. Tuo on kaavukset aika yhdessä. Tossa. Ja siinä on tommonen ylänappikin tossa, vähän niinku... Ei ihan Oxford-tyyli, mutta tommonen vähän niinku... Miksi tätä kaavusta nyt kutsutaan, kun se on tommonen? Mullakin on tommonen paita, mä en muista nyt ahdistaa. Vai onko se vaan niin päällekkäin tossa, että se näyttää siltä? Mä halusin pongata joku kuvausmoka, mutta se ei ollutkaan semmoinen. Mut mitkä noit on karvakorvikset on ton sihteeri? Ihan niinku semmoset pienet mikrofonin suojukset. Okei, ne kaukset oli vaan päällekkäin siitä, että se näytti siltä, että siinä on kuvausmoka. Mä olisin halunnut kirjoittaa IMDb jonkun läpä. Just tätä IMDb:ssä. Twitchikään ei edes tunnistanut tätä peliä. Nyt menee story ihan hoi, kun mä höpötä. I know. She called me. Oh, she did? Oh, she never told me. She was critical of Allison's medication. We did discuss it. But now that she's there, then I think we stand a good chance of getting Allison off some of the drugs. Then you agree with her? You don't? I didn't think she was qualified to make those decisions. But I didn't want to appear critical of her either. I understand. She is very experienced dealing with people in trauma. How does Allison feel about her? Oh, much better than I expected. Well, that's a good thing, then. I suppose. You don't like her, is that it? No, it's not that I don't like her. Has there been some kind of problem? Her methods seem unorthodox. How so? Well, she's very authoritarian, for one thing. She's virtually bossing me around in my own house. Yes. Catherine is used to a lot of responsibility. She was a head nurse at a very young age. She is extremely intelligent, you know. Although her name is Mrs. Randolph, I get the feeling she no longer has a husband. Divorced quite recently. Yeah. Guess she's better at solving other people's problems than her own. The failure of a partnership should not be a condemnation of the people involved, Michael. Sometimes things are just not meant to be. Of course. I don't know why I said that. Is there anything else? Yes, the most important point, actually. She seems to be humoring Allison too much. Humoring her? Yeah, I guess I expected her to be dealing in reality, but she just seems to be fostering the illusion. I mean, I just think she's going about it all wrong. Well, she is very experienced at this sort of thing. You've been dealing with Allison's condition for what? 6 months now? Yes, just over. She has an enormous task, you know. And a major step would be for her to gain Allison's trust. That's what she says. Well, she's not lying. No, I'm sure she isn't. I guess you think it's dumb for me to be so worried. Oh, of course not. But you must try not to feel so anxious. We're watching the situation very closely. Right.
Well, thanks for your time. Strange seeing yourself like that. I thought I handled it rather well, though, don't you? I mean, if I knew then what I know now, I might have altered my approach somewhat, but given the circumstances, I think my responses to Michael's concerns were, well, appropriate, to say the least. Wouldn't you agree? Päästäänkö nyt vastaan taas semmosia... Can a man be both passive and sexy? Voi olla. When it comes to abortion... Pro-choice. How do you imagine Dr. Turner felt during his conversation with Michael? Montakohan eri loppua tästä? Tässä on pakko olla erilaisia loppuja. No, relaxed. How do you feel in the company of highly intelligent people? Stimulated. Do you think that Allison has ever been unfaithful? No. The word which best describes Mrs. Greenstreet is... Snooty. Ai nytkö me pelataan tää Ohovisessa? Okay. Katsotaan jotain Turnerin kotivideoa. As his training progresses, the young psychiatrist learns the various techniques which will be at his disposal and how to use them. Among these are such physical methods as electric shock. Electric shock is used most frequently to relieve depression. Another form of physical treatment is the administration of insulin. Patients so sick they cannot even talk are frequently able to cooperate with the doctor after insulin injections. Properly used, such treatment has helped extreme cases of anxiety. Insuliinia masennukseen. In certain chronic illnesses, brain surgery may be indicated. Aha. Taitaa Turneria kiinnostaa vähän muunlaista aivoleikkaukset. En tiedä miten toi liittyy tähän mitenkään, mutta tulipahan nyt letkautettu. Kuinkahan pitkä tästäkin kohtauksesta on väkisin saatu? Varmaan sen verran pitkä, että kun sieltä mies ehtii kaivaa vehkeensä housusta ulos ja ampumaan näytöllä. Aha, nyt lähti oikein stockingsitkin pois. No, siinä oli alaston nainen taas. Ei herättänyt pahemmin tunteita. Post-traumatic stress disorder, depression and learned helplessness, rehabilitation strategies. Summary. Withdrawal, regression, denial are prominent clinical features in patients who have not been able to effectively process trauma. Täällä on oikeasti vähän kylmä täällä kämpässä. Tulee olemaan ihana nukkua.
Nyt on kyllä niin Goblin Core-asento, että ei mitään tolkkua. Noustaan vähän ylemmäs. Sen verran kyllä kylmä, että alkaa varpaat jäätyä, kun tässä istuu tuo ikkuna lähellä. Alright. Aika monen läjä diipihköä tekstiä. The next TAT will be given in my receptionist's office. Tää oli tämmönen. I don't know about you, but I think Onks ne ihan kiinteät korvikset, mutta toi vaan toi pikseimmässä näytti, että ne on karvaset. Could even be dangerous. Mrs. Overton really se oikeesti doesn't kovat, need jos her ne on husband semmoset karvaset. undermining her therapy. Toi oikea korva näyttää hassulta, kun se on vähän niinku vaakatasossa toi korvakorva. Mrs. Randolph is the Florence Nightingale of psychiatric care. But she is a professional psychotherapist. And Dr. Turner is certainly enthusiastic. Perhaps a little too enthusiastic. Well, it's my lunch hour, and it's wasting away. Keep an eye on him for me, will you? And maybe you should watch out for our nurse-turned-therapist. She's a bit too clever for her own good, if you ask me. Ne kasvit näyttää ihan feikeet. Nyt varsinkin näyttää feikeet. Ai nyt kun me mennään johonkin arkistoon vaan tutkii potilastietoja. Alright, kyllä se mulle kelpaa. Justine Carter. Onks toi niinku tärkeä info aina toi attractive? Ja miten se määritellään? Moved to Rogue Valley in 1991 with her husband Brandon Carter. Ja se olisi ihan hyvä, jos isäkin vähän lapsen puolesta tekisi asioita. Dysthymic disorder. So of 30 days. Martin Berry. Ai näet saa lukea sit ihan sikana. Case note for couple William Martin and Marion Berry.
Normal sexual experimentation for couples who are more enlightened. Kun on bullshit-generaattori. Two shared alcohol and cocaine. No, siinä on ainakin pistetty lähtökohdat kuntoon ennen seksiharrastamista. No, ei kuulostanut kovin freshiltä parisuhteelta. Oliko näitä muita? Ei oo kun noin kaksi. No, okei. Which of the following images do you see within this painting? A praying mantis, a dancer, a matador. Tavallaan senkin. A flower. Chaos. Mä näen praying mantisi. Surrealistic art disturbs me. False. If you don't like the way somebody else sees something, the best thing to do is disagree with them. If you don't like the way somebody else sees something, the best thing to do is disagree with them. Riippuu varmaan tosi paljon kontekstista. Art should not. Mun mielestä taide saa tehdä kaikkea. Kyllä se saa olla häiritsevää, kyllä se saa olla tämmöistä excitaavaa, saa olla kiihottavaa, saa olla inspiroivaa. No. En mä tiedä. Mä haluan vastata tähän mitään. No vastataan vaikka, että taide ei voi... En mä tiedä. Vaikka tommoinen. I have never been afraid of clowns. True. I enjoy gutting a fish. No ei, kyllä mä en pienenäkään tykkää kotiin mökillä kalassani kalan perkaamisesta. If death came knocking at my door, I would... accept my fate. The artist who painted this... has some issues to deal with. He's a genius. No, oikeastaan aika hieno taulu. Has a unique vision. I have never tried to hit an animal on purpose with my car. True. Michael! Oh, Michael! What? You look so excited. What's going on? It's Jody. Well, what about Jody? She's sitting up. She's sitting up in bed. Really? Yes. Catherine got her to do it. We were just talking about how she needed to try harder, and Catherine said she should be sitting up in bed. And she went right upstairs and got her to do it. Just like that. Isn't it wonderful? Yeah, that's wonderful. And that's not all. You gotta do it. You just gotta do it. Do what? She wants her own television for her room. She wants her own television. Catherine wants her own television set. Yes. No, Jody wants her own television. She's sitting up now, and she wants her own television set. Oh. Well, Michael, I would think that you'd be more excited and happy about this. I am. It's such a surprise. Isn't it, though? It's because of Catherine. That woman can work miracles. Your hair looks great. What'd you do to it? Well, Catherine did it. You will do it, won't you, Michael? You will get her own television set? That's what she wants. She does. First, I gotta get the groceries in the house. Let me help. No, that's okay. I got it. I'm not helpless, you know. I know. No, maailman typerimpiä noit ruokapussit, mitä Amerikassa. Miksi ei voi laittaa kahvoja niihin? Ja ove jätti auki autosta. Where's Catherine now? She's upstairs doing her meditation. She does it faithfully for 1 hour every day. While she's doing it, she can't be disturbed. Tekeekö se sitä? Was that right? Michael, whatever she's doing, The lover boy meditation. Sitä piti ainakin tehdä tunnin ajan. Oh,
Won't that be swell? Michael, what's wrong with you? Look at this stuff. I got organic vegetables, got health cereals, look, carrot cake with no, underlined, no artificial ingredients. This stuff is expensive. If you ask me, it doesn't make a damn bit of difference. Soy milk, for Christ's sake. Michael. It just pisses me off that I have to go out and get all this stuff. Nothing is too great a sacrifice or an effort if it will help Jody. You're right. Kova skene. Vähän olutta. Michael, could you go up to Jody's room and get her drawings and her notebooks and her report cards too? What do you need those things for? Well, Catherine wants them. She wants to know all about Jody so she can work with her better. For crying out loud, Allison. I don't know where those things are. They're in the bottom two drawers of her dresser. Could you please do it, Michael? She's probably asleep. I don't want to wake her up. Catherine is amazing. Amazing. What are you talking about? I just didn't know that she understood you so well. What do you mean? Well, she said that you would say exactly what you did. Look, Allison, if you want me to go upstairs and get Jody's stuff for school, I'll do it. It's no big deal. That's good, Michael. Thanks. Mikä on catch a fish, miksi ton Michaelin pitää hakea? Upeat rottiikin kalusteet terassilla. Dramaattinen ukkonen. Jääpä laahustaa masentuneena. Oho. Musiikki enteilee pahaa. Onko Jody kuollut? Trummor. Aha. Onnettomuus flashbackkejä. Makee tuulitakki oli tuolla lapsella. Michael napsahtaa ihan kohta. I've worked with patients in severe denial before, but never anyone who's suffered to the same extreme as Allison. And that's actually why I introduced Catherine into the process. Virtually her first case, once she became a licensed therapist, was with a young man in Portland who was undergoing similar trauma after the death of his mother. And Catherine's effect was remarkable. I was somewhat removed from the case and don't really know how she did it. But I saw Danny in his before and after conditions. And the results were astonishing. She's good. She's very good.
Is Catherine attracted to Michael? No. Se kyllä sanoo, että jotain hipseistä tapahtui muussa, tai jees. Sometimes when I'm drunk, I get angry and break things. Ei todellakaan. Swearing offends me. Ei todellakaan. Did you think that Jodie was still alive? Did you think that Jodie was still alive? No joo, jees, kyllä. I have dabbled in bizarre sexual acts. Mitä toi tarkoittaa? Only on weekends. Mikä on bizarre, niinku millä mittarilla? I am hostile toward people who lead alternative lifestyles. False. If I was Michael, I would be very Mä oikeesti luulin, ihan oikeesti mä luulin, että Jodie on elossa. Mut se Allisonhan on silloin semmoisessa kunnon denialissa, eli se on kuollut se Jodie. Ja se Allison luulee, että se on elossa vieläkin. Se on muuten aika fucked up shit, tai siis niinku tosi kova trauma siihen sitten. Mutta mä oikeesti luulin, että se Jodie on sen onnettomuuden jälkeen käynyt, että se vaan on semmonen niinku... No mitä tässä on puhuttu, että on. Mutta tää olikin twisti. Kova twisti. If I was Michael, I would be very angry with Catherine. No? Catherine is manipulative. Onko vai ei? Ei varmaan vielä voida tämmöstä päätellä. Mut nyt. Aha. Onks tää mun striimi jumahtanut johonkin? Älä viitti hei. Mä katsoin mitä toi näyttää tosi lähetysikkunassa. Toihan vittu jossain ihan muualla. Voi vittu, onko se jumahtanut toi striimi johonkin? Do you wish to proceed? No. Mä haluan seivata tää. Mihin se on jumahtanut? Mihin asti? Session knows. Probably comfortable around vulgar people. Does not behave violent when under the influence of alcohol. Patient wants to be a tolerant person. Patient thinks that they are in control of their own destiny. Suggest that patient take 15 minutes out of the day, sit quietly and try to clear all thought. No ihan hyviä vinkkejä. Saaks sen seivattua jostain? Eikö sitä peliä saa seivattua? Hei, toi striimi on oikeesti jämähtänyt jo. Se toimi ihan hyvin alussa ja nyt se ei toimi enää. Ei vittujen kevät ihan oikeesti. No, mitä tapahtuu, jos mä nyt sitten pistän niinku... Mutta eihän tässä oo mitään seivejä. Eihän ookaan. Tossa tuli save game. Mua kiinnostaa vähän missä vaiheessa se on mennyt jumiin, koska en mä nyt tätä lähetysikkuneeksi koko ajan katsoa, jos mä oletan, että se toimii. Olisiko mustakin kannattanut laittaa se ton Exen kautta eikä ton oletuksen kautta? No laitoin sen se helvetin oletuksen kautta kuitenkin. No, katsotaan. Me pistetään täältä osin näkemiä. Jatketaan ensi kerran, jos jatketaan. Katsotaan mitä toi näyttää. Mut nyt näkemiin.